No niin, morjens taas kaikille. Tervetuloa tähän uuteen arvosteluun. Kun Steve Jobs esitteli ensimmäisen iPadin vuoden 2010 huhtikuussa, Steve sanoi, että iPad ei ollut puhelin eikä tietokone, vaan että se oli laite jostakin näiden kahden väliltä. Steve sanoi, että se olisi laite, jolla helpommin voisi selata nettiä, katsoa kuvia, lukea kirjoja, kuunnella musiikkia ja niin edelleen. Se kutsui sitä laitteeksi, jolla voisi pitää internettiä käsissään. Mutta vuosien varrella Apple on laajentanut sitä, mitä iPadilla voi tehdä. Se ei ole enää pelkästään laite puhelimen ja tietokoneen väliltä. Se on laite, jolla voi tehdä paljon enemmän kuin puhelimella, mutta toisaalta ei yhtä paljon kuin perinteisellä tietokoneella. Ja tää on pistänyt iPadin yleisesti entistäkin hämmentävämpään paikkaan. Ja nyt monet kysyykin, että voiko tällä korvata perinteisen tietokoneen. Ja toiset taas kysyy, että onko tää vaan iso supertehokas puhelin. Ja Applen markkinointi hämmentää tätä entisestään, koska Applen markkinoinnissa ne sanoo, että seuraava tietokonees ei ole tietokone, vaan iPad. No mutta pitääks se paikkansa? No tää on arvostelu Applen uusimmasta, tehokkaimmasta iPad Prosta. Tää on uusin vuoden 2021 M1 iPad Pro. Se on muotoilultaan pitkälti samannäköinen kuin aiempien vuosien 2018 ja 2020 vuosien iPad Pro. Eli toisin sanoen uskomattoman ohut, todella kevyt ja kaunista katsottavaa. Tän 11-tuumaisen mallin näyttö on sama Liquid Retina kuin aiempien kahden vuoden mallien, kun taas isommassa 12.9-tuumaisessa mallissa on uusi Mini LED XDR-näyttö. Mut koska mä en ole isompaa mallia päässyt testaamaan enkä edes nähnyt vielä, niin me ei tässä arvostelussa puututa siihen. Siinä on parempi etukamera, joka seuraa sua videopuheluissa, 8 tai jopa 16 gigaa RAMia ja tietysti se Applen uusi tehokkain tietokoneprosessori M1. Mut vaikka tässä on kaikki nämä uudet ominaisuudet, periaatteessa kaiken mitä sä teet tällä iPadilla, sä pystyit tekemään aiemmalla iPad Prolla. Ja jos rehellisiä ollaan, niin millä tahansa aiemmalla iPadilla. Oli se sitten iPad Air, iPad 8 sukupolvi, ihan mikä tahansa. Nyt vaan vähän kirkkaammin ja vähän nopeammin. Ja jos rehellisiä ollaan, tää iPad Pro ei ole yhtä kiinnostava kuin mitä tää voisi tarkoittaa tämän tabletin tulevaisuudelle. Apple on iso yritys, ne ei lisää näitä ominaisuuksia vaan huvikseen. Ja ne ei tee mitään ajattelematta sitä pidempää juoksua ja ne ei tee mitään ilman suunnitelmaa. Mutta Apple on myös todella salamyhkäinen niiden tulevaisuuden suunnitelmien suhteen. Ne ei oikeastaan kerro etukäteen mitään muuta kuin sen, mitä tapahtuu nyt. Ne ei aio kertoa, muuttuuko iPad Pro on iPadOS käyttöjärjestelmä paremmaksi tulevaisuudessa vai ei. Ne vaan näyttää, mitä se on nyt. Ja toisaalta sun ei koskaan pitäisi ostaa laitetta tulevaisuuden perusteella. Sun ei pitäisi ostaa laitteita sen takia, miksi se voi muuttua tulevaisuudessa. Osta se vaan sen takia, mitä se on nyt. Ja iPadin ohjelmisto onkin oikeastaan ainoa asia, mikä estää ihmisiä käyttämästä tätä niiden ainoana tietokoneena. Tällä laitteella voi tehdä todella paljon, mutta ei tarpeeksi paljon. Se on todella tehokas ja kaunis, mutta miksi? Toki sä voit tehdä tällä tietynlaisia töitäkin, jopa kuvan käsittely, niin kuin mun aiemmassa videossa näytettiin. Ja se on markkinoiden paras tabletti, ehdottomasti. Mutta se on myös todella turhauttava tietokone, jos aiot käyttää sitä pelkästään ja sun ainoana tietokoneena. Sillä on yhä mieletöntä piirtää, katsoa kuvia, kuunnella musiikkia, selata nettiä. Kaikkiin niihin asioihin, mihin iPad on aina ollut paras työkalu, se yhä on. Mutta kaikkiin niihin asioihin, mihin se ei koskaan ole ollut hyvä työkalu, se ei vieläkään ole. Voisi sanoa, että Steve Jobsin alkuperäinen visio iPadista on toteutunut. Se on internetti sun käsissä, ja tää on paras versio siitä tähän mennessä. Se on yhä se kolmas laite, tehokkaampi kuin puhelin, ja nyt todella paljon tehokkaampi, ja hauskempi käyttää kuin perinteinen läppäri tai tietokone. Mutta se voisi olla niin paljon enemmän. Kuten sanoin, se on internet sun käsissä, niin kuin Steve sanoi. Mutta se tuleeko tää koskaan oleen enemmän, on Applen käsissä. Ja se on Applelle haastavaa, nimittäin jos iPad korvaa tietokoneet, se korvaa myös Applen omat tietokoneet. Mutta taas jos ne kehittää mäkeistä kosketusnäyttöversioita, kevyempiä versioita ja ne korvaa jossain vaiheessa tabletit, se korvaa myös Applen omat tabletit. Tällä hetkellä Apple yrittää pitää molemmat relevantteina. Ne yrittää saada ihmiset ostamaan sekä Macin että iPadin. Mutta kaikki tietää, että ei voi jatkuu loputtomiin. Applen visio on muuttunut iPadista, mutta ne ei uskalla täyttää sitä visioa. Kumpi voittaa lopulta? Tabletti, joka voi muuntautua tietokoneeksi, vai perinteinen tietokone, mitä me ollaan käytetty jo vuosikymmeniä? No, mun mielestä vastaus on selkeä, mutta vaan aika näyttää. Mut just nyt tää iPad Pro M1 on täydellinen tabletti, mutta puutteellinen tietokone. Ja jos se riittää sulle, jos se mitä sä haluat on täydellinen tabletti, niin osta tää, tää on ihan mieletön. Mä oon tykännyt erittäin paljon käyttää tätä nyt näiden viimeisien päivien aikana, mitä mulla on tää ollut. Ja mä oon todella tyytyväinen tähän ostokseen, mutta mä vaan näen tälle niin isomman tulevaisuuden kuin mitä tää pystyy nyt tekemään. Ja se on se, mikä mua vähän turhauttaa. Mä odotan yhdestä päivää, kun Apple uskaltuu vihdoin tekemään tässä sen laitteen, mikä tän on aina kuulunutkin olla. Enemmän kuin tabletti, enemmän kuin tietokone. Niiden molempien parhaat
ominaisuudet yhdessä. Ja se ei tarkoita, että niitä tarvitsisi pistää macOS tähän tablettiin, se vaan tarkoittaa, että niitä pitäisi kehittää tätä tablettia paremmaksi kuin mitä se on nyt. Mutta jos sä et eti puutteellista tietokonetta, vaan täydellistä tablettia, tää on se täydellinen tabletti. Kiitos tämän videon katsomisesta. Me nähdään taas erittäin pian seuraavan parissa. Se on moro.